Hirveen. Hampaaton läski on maistamassa täällä No Snask with Parmigiano Reggiano CC. Ja hartkaisulta juustoista snäkkiä. Vai se Salomulta. Tämmösiä tikkujahan nämä on. No, maistethan. On kyllä aika kovaa. Hyvin tämmönen metukkamainen maku. En mä kyllä tätä mitään jyystöä maustelu oikeastaan huomaa. No, tämä on vähän pettymys. Juustoa luvataan, mutta juustoa ei saada. Tämä on ihan tämmöinen perus vaan. Ja ei oikein hampaattomalle soveltuvakaan. Hyvin hankala syödä. No, sinällään maku ei paha ollut, mutta pitäähän tuosta nyt rokottaa, koska ei jyystön makua tullut. Ja no, tuolla on nythän arvosnaksi 2/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin vedetään vähän simoja suihin. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on moro.